kokoontuneet osoittaaksemme tukemme Alberto Palladinolle, joka myös Zippona tunnetaan, ja häntä tukeville tovereille Italiassa ja koko Euroopassa. Haluamme myös tuoda julkipaheksuntamme Italian viranomaisille sen johdosta, että Zippoa, vailla mitään konkreettista todistusaineistoa, pidettiin vankina Regina Coelin vankilassa kuukauden päivän, ja häntä on sen jälkeen pidetty kotiarrestissa nyt jo 5. kuukautta. Ainoa peruste tähän oli poliittisen vastustajan väärä ilmianto. Zippo on tälläkin hetkellä vankina omassa kodissaan, oikeuden jatkaessa kotiarrestia siitä huolimatta, että mitään uutta todistusaineistoa ei ole ilmaantunut. Emme voi muuta kuin todeta, että tämä poikkeuksellinen viranomaistoiminta maassa, joka pitää itseään demokraattisena oikeusvaltiona, ei voi johtua muusta kuin Alberto Palladinon poliittisesta toiminnasta ja kansalaisaktivismista. Zippo on useiden vuosien ajan harjoittanut kansalaisaktivismia osana Casa per Italiaa, ja hän on tehnyt useamman matkan Burman Karen kansan pariin osana vapaaehtoistoimintaa, joka tähtää Karenien elinolojen parantamiseen ja heihin kohdistetun kansanmurhan tunnetuksi tekemiseen. Hän on perheellinen 2-vuotias mies yhteisönsä jäsen. Siitä huolimatta ei vaadittu kuin poliittisen vastustajan pahan suopa ja valheellinen ilmianto, ja Zippo erotettiin perheestään ja heitettiin vankilaan virumaan. Hänen puolustusasianajajansa on todettu, että vangitseminen on puhtaasti poliittinen. Oikeus on jatkanut kotiarrestia konkreettisten todisteiden puuttumisesta huolimatta. Ja kuten saattaa odottaa, on myös suuryritysten ja konsernien hallitsema media siirtynyt poliittiseen ajojahtiin faktoista piittaamatta. Zippo ei myöskään ole ainoa. Eurooppa on täynnä Zippoja, täynnä nuoria ihmisiä, jotka joutuvat viranomaisten ja yhteiskunnallisten toimijoiden silmätikuksi poliittisen toimintansa ja aatemaailmansa tähden. Protestoidessamme Zippon vangitsemista vastaan haluamme myös tukea muita poliittisia vankeja, niitä, joita rangaistaan aatteellisuutensa vuoksi niin kutsutussa vapaassa ja demokraattisessa Euroopassa. Meillä ei ole varaa olla hiljaa. Me emme voi hyväksyä näitä räikeitä vapauden riistoa. Meillä on velvollisuus seistä niin Zippon kuin muidenkin poliittisten vankiemme takana. Nyt nuoret miehet ja naiset pitkin Eurooppaa heräävät puolustamaan yhteisöjään, identiteettiään ja mannertaan niiltä vihamieliseltä tahoilta, jotka meitä uhkaavat, on myös meidän suomalaisten kannettava kortemme ketoon vapaan ja oikeudenmukaisen kansakuntien Euroopan puolesta. Me emme hyväksy epäoikeudenmukaisuutta vaikenemalla. Me seisomme ja julistamme yhtenä miehenä tukemme Alberto Zippo Palladinolle. Zippo libero! Zippo libero! Zippo libero! Zippo libero! Zippo libero! Zippo!